Moikka, tää on oma hetki sinulle. Tule seisomaan, ota hyvä seisoma-asento. Tuo jalat noin lantion leveyteen ja sen sä voit äkkiä mitata tuomalla kaksi nyrkkiä vierekkäin ja tuomalla ne tänne jalan holvikaarten väliin. Siinä on aika lailla se sun lantion leveys. Pyöräytä hartiat taaksepäin. Nosta vähän leukaa, leuka lattian kanssa samassa linjassa. Tuo polviin ihan semmonen mikrokoukku ja avaa reisiä ihan vähän. Ja sulje silmät. Lähde liikkumaan tässä, tee vaikka ympyrää tai heijat itse rauhassa puolelta toiselle ja lähde etsiä sitä semmoista tasapainoista seisoma-asentoa, jossa paino olisi molemmilla jaloilla tasaisesti. Sä voit liikkua sieltä etsiä ottovarpaan tyven. Ajatukset ja painoa sinne. Kantapohjan ulkosyrjä. Viedä painoa ja ajatuksia sinne. Voi vetää semmoisen kuvitteellisen viivan tämän pottuvarpa ja kantapohjan ulkosyrjän välille. Eti sieltä sit pikkuvarpaan tyvi ja paino sinne. Ja sitten myös kantapohjan sisäsyrjä. Paino sinne. Ja voit piirtää mielessä semmoisen viivan pikkuvarpaan tyven ja kantapohjan sisäsyrjän välillä. Ja siinä pyöriessä sä voit käydä nämä neljä pistettä läpi. Pottuvarpaan tyvi, pikkuvarpaan tyvi, kantapohja ulkosyrjä ja kantapohja sisäsyrjä. Ja ajatella jotenkin, että kaiken tämän keskelle tulisi se sun paino. Varpat on oikein rentoina. Heijat ittees puolelta toiselle tai teet sitä ympyrää. Pysäytä vauhtia, avaa silmät ja ota oikein syvä sisähengitys ja päästä se suun kautta ulos. Sisähengityksellä nosta kädet ylös kohti kattoa, pidennä selkää, pidennä rankaa. Pyörätä täällä hartiat taaksepäin, laske ne hartiat, lapaluut, ne olkapäät ja meidän korvissa, laske niitä lempeästi alaspäin. Ota oikealla kädellä kiinni sun vasemmasta ranteesta ja lähde viemään käsiä yläkroppaa vasemmalle. Se ei tarvitse olla paljon ja sille, että lantio pysyy paikallaan, se ei lähde liikkeelle. Se helposti tekee sen. Mä teen semmonen liike, että sä pystyt pitämään lantion paikallaan. Sä voit painaa oikean jalan jalkapohjaa tietoisesti enemmän lattiaan, mikä tasoittaa sitä lantiotakin. Ja hengitä. Hengitä tilaa tänne sun oikeaan kylkeen. Oikeaan keuhkoon. Siellä sisäänhengitys ja uloshengitys. Ja sisäänhengityksellä nostan takaisin keskelle. Ja sitten otetaan kiinni vasemmalla kädellä meidän oikeasta ranteesta ja lähdetään viemään sit pakettia sinne oikealle. Täällä sama juttu. Lantio pysyy paikallaan. Se ei karkaa. Jos se karkaa, tuu takaisin keskelle ja lähde sitten vaan viemään sitä yläkroppaa. Se voi olla hyvin pieni liike.
ei haeta, että ollaan mitenkään kaksinkerroin. Muista täällä taas olkapäät pois korvista. Ja hengitä. Hengitä tilaa sinne sun vasempaan kylkeen, vasempaan keuhkoon. Ja voit painaa siellä vasemman jalan jalkapohjaa lattiaan tietysti enemmän. Sisähengitys täällä ja uloshengitys. Ja sisähengityksellä nostaa ylös ja uloshengityksellä lasketaan kädet alas. Voidaan ravistella vähän käsiä, se on voimakasta pitää kädet noin ylhäällä. Sieltä sä voit tuoda oikean käden tähän sun eteen, koukista kyynän taipeeseen 90 asteen kulman. Lähet tuomaan sitten vasen käsi sieltä sun oikean käden alta. Ja tuo ensin kämmenselät vastakkain. Ja jos haluat tai pystyt, niin yritä saada kämmenet vastakkain. Mutta tää on myös aika voimakas. Kumpi vaan sulle on mahdollinen. Sulla on nyt kotka kädet. Nosta sieltä käsipakettia ylös. Leuka nousee myös. Ja lasketa käsipaketti siihen sun eteen. Kyynän päässä nousee 90 asteen kulma. Leuka on taas lattian kanssa samassa linjassa. Tunnet ehkä siellä sun se yläselässä venytystä olkapäissä. Hengitä. Ja ajattele täälläkin, että rentoutat olkapäät, ne helposti nousee sinne meidän korviin, vaan rentoutetaan ne. Sisähengitys ja uloshengitys. Ja siitä voit purkaa kädet. Ravistella taas. Sitten vasen käsi nousee siihen meidän eteen. Täällä on taas tämä 90 asteen kulma. Oikea käsi tulee sieltä vasemman käden alta. Joko kämmen selät vastakkain. Tai jos saat kämmenet vastakkain. Mikä on sulle mahdollinen tänään? Mikä ei saa sattua? Lähet tuomaan sieltä käsipakettia ylös. Leuka nousee mukana. Ja laske se taas alas siihen. Käsissä on suunnilleen piirtein se 90 asteen kulma. Olkapäät. Tarkista, että ne ei korvissa. Vaan laske, rentouta niitä. Ja muista hengittää. Ja taas tunnet varmaan siellä yläselässä. Olkapäissä venytyksen tunne. Leuka lattian kanssa samassa linjassa. Käsipaketti ylhäällä, se ei myöskään makaa sinne sun rintaan. Kädet on aktiivisia. Vielä sisähengitys. Ja uloshengitys. Ja sieltä voit sit purkaa kädet. Ravista. Tuu vielä seisomaan. Pyörätä hartiat taaksepäin. Sulje silmät ja tee semmoinen pikainen skannaus päästä varpaisiin, miltä tuntuu. Onko tuntemuksia kehossa, onko keho kylmä, kuuma? Tuo sieltä kämmenet vastakkain sun rinnan eteen. Ja kiitä itseäsi, että annoit itsellesi tämän oman hetken. Kiitos.